Silille, terve! Ruvetaan vaihtaa sileen ja isompiin ruukkuihin. Tammikuun loppua mennään 28. päivä ja perinteisesti pikkusen liian myöhään tuo lopullisen ruukunvaihto lähti sitten tekemään. Mutta onneksi ei nyt auttamattomasti liian myöhässä olla, että vielä hyvinkin kerkiä tuo ruukunvaihto tehdä ja ei päässyt aivan liian hujopeiksi nuo silit kasvaa. Pitemmillä syttämättä, niin katsotaan missä mennään tällä hetkellä ja nakataan silit isompiin ruukkuihin. Täällähän meillä on seuraavanlainen tilanne, että nämä kasvaa oikein hyvin. Siellä niin kuin näkyy, niin nämä on ruvennut jo kukkimaan. Siellä on kukkia tulossa useammassa silissä. Sen verran saa nähdä, että ei välttämättä nuo vielä satua tuota, että en tiedä onko ihan valmiita satua kantaa, mutta kukkimaan nuo on ruvennut. Lokakuun alussa idätetty ja nyt on tammikuun viimeisiä päiviä, 28. päivä, niin tosi aikasi lähteneet kukkiin. Siinäpä on jumpattu silit ämpäreihin. Kovasti varmaan pitää jatkossa leikata. Siinä on esimerkiksi tuo chili on kasvanut vähän turhankin hujopiksi, niin leikkaamalla se siitä paranee sitten, kun vähän sitä mukaan kun kasvaa, niin leikellään sieltä latvaa vähän pois, että saadaan se tuuheutuun tuolta ihan juuresta saakka. Ja nyt ei muuta kuin kasvattelua ja sadon oottelua. Täällä mulla on 600 natikkasetti, eli heijasti ja 600 poltin. Semmoinen tärkeä huomio, että kun te noita polttimoita ruuvatta kiinni tuohon kantaa, niin käyttäkää hanskoja. Nuo meinaa käy niin kuumana nuo natikkapolttimot, että jos te rasvasilla sormilla siihen kosketta, niin ettei siihen lasiin pintaan jää mitään rasvajälkiä, koska sitten kun se kuumuu niin kovasti tuo poltin, niin ettei se sitten siitä syty tai muuta. Toki se riski on pieni, mutta kun on helppo käyttää hanskoja, niin kannattaa ehdottomasti hanskoja käyttää. Ja siellä tietenkin on sitten se myöskin maadotettu. 600 virtalähe, digitaalinen virtalähe niin sanotusti. Ja sitähän löytyy tehosääjin 2,5 saasta sinne 660. Muuten nämä digitaaliset virtalähteet, niin on siitä käteviä, nämä on tosi pieniä, niin kuin näette tässä mun käjen vertailuna. Nämä on tosi keveitä, ei paina paljua mitään. Pystyy ripustamaan vaikka seinää ja ei lämpene läheskään yhtä paljon mitä magneettinen virtalähe. Ja ne on täysin äänettömiä, niin itse tykkään noista digitaalisista virtalähteistä. Tosi hyviä. Nakataan tuo natikka paikalleen. Ja sielläpä on virtalähe. Toistaiseksi oon pitänyt sen vielä tuossa 4 saassa ihan täysiä en sitä tuuttaa. Ihan sen takia, että nyt kun tuo valon määrä on niin moninkertaistunut, niin saa nuo chilit vähän tottua siihen lisääntyneeseen valomäärään. Siellä menee piuhat ja ajastimet. Ajastettu tuolla. Ja siinä on teltta ja sitten kun kurkataan tänne, niin kyllähän tuota valua on tosi paljon. Nyt toki tuo kamera-automatiikka, niin kuin näitte, niin säätää tässä sen, että
Kameraan se ei näy, kuinka älyttömän paljon täällä tätä valua on. Mutta voi sanoa, että sitä on todella todella paljon. Kohtalaisen lähellä latvoja, siinä tietenkin pieni varoettäisyys on, niin kuin kannattaa ollakin, koska tuo kuumuu kuitenkin aikas paljon. Mutta erittäin hyvältä näyttää. Ja toki myös tuo kameraan ja silmäänkin tuo natikan valo, kun se on värilämpötilaltaan 2000 kelviniä, niin se on aika ikävän näköistä tuommoista kuseen keltaista. Katsotaanpa, saisinko mä sitä editissä pikkusen mukavammaksi ruuvattua. Mutta se nyt ei haittaa, vaikka se onkin ikävän näköistä, koska teltta piettää hyvin nuo valon tuolla sisällä, niin se ei sitten haittaa ollenkaan silmään, kun ei sitä tuolta teltan ulkopuolelle juurikaan sitä valua tuu. Ja ei varmaan tuu yllätyksenä, että valon määräkö paljon lisääntyy, niin sillä on huomattavan positiivinen vaikutus noihin sileihin. Musta tuntuu, että kukkiakin olisi tullut enäämpi. Ja niitä kukkia on auennutkin hyvin tuolla. Niin kaiken kaikkiaan niin olisi pitänyt aikaisemmin tämä valovaihdos tehdä, mutta hyvä siitä nyttenkin tulee. Ja ehkä nyt nuo silit on pikkuhiljaa tottunut. Nyt on 2 päivää ollut tuolla, niin ehkä ne on vielä vähän aikaa tottunut tuohon älyttömään valon lisäykseen, niin laitetaan sitten vielä täysille tuo 600 asti tehot, niin saa vielä sitten lisää valua. Ja nuo on näyttänyt monta kertaa, mulla tuolla nuo vesiansakki on. Sellaista. Nyt sitten vaan odottelemaan, että silit kasvaa koko ajan ja rupeaa jossain vaiheessa satua tekemään. Pistä kanava tilaukseen ja paina kellon kuvat päälle, niin tiedät aina missä mennään. Kasvatuspäiväkirjoja tulee ja tulee muitakin videoita. Ei siinä. Nää on silille. Ei se polta pahasti.